No moi, taas. Tai miten se nyt sanoo? Tässä Miika PS4 Soro 95. Sori, kun mä en oo nyt tässä videoita tehnyt. Vähän aikaa on ollut paljon tekemistä ja vähän niinku mietityttää se, että nyt mulla on tällä hetkellä tilaaja 108. Niin mietin vaan, että ettekö tykkää mun kanavasta. Mutta mietin vaan, että miten mun kanavasta on tullut niin suosittu. Vaikka mä teen videoita, niin mä yritän teille tehdä niitä. Ja yritykset on mennyt vähän mulla pieleen, mutta ei kai se nyt haittaa. Mietin vaan, että kun nyt tähän tubettajaksi ryhdyin, niin halusin vaan teille tehdä näitä videoitani. Kun mä oon itse aloitin tämän tubettamisen joskus 2014, niin siitä lähtien mä oon tubettanut ja kertonut mun näistä videoistani. Ja aion teille nyt tässä pikkaisen kertoa minkä takia. No, koska mä on hyvin pahoillani, että olette joutunut odottaa näitä mun videoitani, kun on nyt niin paljon tätä tekemistä. Ja nyt puhutaan siitä, että itse ei ole jaksanut, vaikka mä viihdytän teitä ja yritän, että tiedätte, että mä oon hyvä jätkä. Mä yritän teille tehdä näitä videoita, jos sellainen hetki tulee ja on hyvä hetki. Vaikka puhunkin jukureista ja sitten kaikesta muusta, pokemoneistakin. Ja eikö se ole hyvä asia? Se on yhtä hyvä kuin kaikki asiat. Niin. Kuvitelkaa, miten vain vaivaa mä oon nähnyt näiden videoiden eteen. Vaikka te nyt, jos joku. Mutta nyt mä voin sanoa, että mä tubetan teille jotain erittäin mielenkiintoista sitten joskus, kun menen perheeni kanssa Kuusamoon. Sieltä saatan kertoa sitten näitä lomafiiliksiä ja muuta. Että mutta, jos on jotain mieleenpainavaa asiaa, niin voitte kommentoida tähän videoon. Me palaamme asiaan tänään sitten ja muistakaa tilata kanavani, jos ette ole tilanneet, painakaa tilausnappia. Olisi kiva saada 104 tilaajaa tai sitten 140, aika paljon. Se olisi aika hyvä, mutta mä toivon, että tilaatte ja ymmärrätte, että mä teen videoita kun ehdin. Mä yritän niitä tehdä niin paljon kuin mä itse haluan. Mä teen niitä. Mutta joo, tällainen pieni keskusteluvideo tuli nyt näin alkuun niin kun vähän mieltä vaan paino se, että miksi tilaajia oli 108. Mutta varmaan siitä syystä, että mä en ole tehnyt niin hyviä videoita. Johtuuko se siitä? Vai johtuuko se siitä, että ette ole jaksaneet
seurata mua? Vai johtuuko se nyt siitä, että mulla on niin tuntuu, että joku on varmaan kommentoiko joku mun videoita muuten, niin minä haluaisin tietää, että mitä pidätte mun videoistani, oletteko nähneet niitä ja onko niissä jotain mielenkiintoista. Mut mä toivon, että tilaatte kanavani ja mä pyydän anteeksi niin kovasti, että mä yritän tupettaa niin paljon kuin sielu sietää. Mutta me palaamme tänään sitten astialle. Ja muistakaa nyt tilata kanavani. Mä toivon sitä ihan oikeesti. Mut mä oon hyvin pahoillani, jos en ole nyt videoita tehnyt. Niin pahoittelut. Mut tässä oli video nyt tällä kertaa. Ja uusin aiheen palaamme sitten tänään illalla livessä. Kerron meidän pojista ja sitten Pokemoneista. Silloin kello 18.30. Siihen asti moikka!